Eli tässä tosiaan ensimmäisessä esityksessä käytäisiin läpi tätä Tukesin markkinavalvontarekisteriä, erityisesti sen julkista puolta, jota kutsutaan julkimarekiksi. Ja tässä esityksessä nyt sitten katsotaan ensimmäiseksi hieman viranomaisen tiedottamisvelvollisuutta, eli miksi markkinavalvontaviranomainen tiedottaa tekemisistään. Sitten katsotaan tarkemmin tätä Tukesin julkista markkinavalvontarekisteriä. Se on varmasti monillekin tuttu entuudestaan, mutta katsotaan nyt sitten, kerrataan mistä se niin sanottu julkimarek löytyy ja mitä täällä julkimarekissa sitten julkaistaan. Sitten lopuksi keskustellaan hieman siitä, miten tätä julkimarekkia hyödynnetään, eli miten yritykset esimerkiksi voisivat hyödyntää tätä Tukesin julkista markkinavalvontarekisteriä työssään. Eli viranomaisillahan on useista lainsäädännöistä kumpuava velvollisuus tiedottaa meidän tekemisistä. Erityisesti tässä kyseisessä uudessa markkinavalvonta-asetuksessa on annettu markkinavalvontaviranomaisille velvoite, että markkinavalvontaviranomaisten on suoritettava toimensa erittäin avoimesti ja asetettava yleisesti saataville kaikki tiedot, joita ne pitävät merkityksellisinä loppukäyttäjien tai kuluttajien etujen suojelemiseksi. Eli tällä tarkoitetaan sitä, että markkinavalvontaviranomaiset mahdollisimman avoimesti sitten kertoisivat niistä markkinavalvonnan yhteydessä saaduista tuloksista. Erityisesti luonnollisesti vaarallisista tuotteista tiedotetaan mahdollisimman laajalti. No, tässä tiedottamisessa luonnollisesti markkinavalvontaviranomaisten on noudatettava luottamuksellisuutta ja ammatti- ja liikesalaisuuksien suojaa, koska näissä markkinavalvontatapauksien selvittämisen yhteydessä luonnollisesti markkinavalvontaviranomaiset pääsevät käsiksi yritysten liikesalaisuuksiin tai muihin sellaisiin tietoihin, joita ei luonnollisesti voi julkaista. Ja henkilötiedot myös on turvattava. No, tämän koko tiedottamisen tavoitteena on tietysti se, että verorahoilla tehtävää markkinavalvonnassa saadut tulokset ja tiedot olisivat laajalti kuluttajien ja yritysten käytössä ja hyödynnettävissä, koska markkinavalvonnan tavoitehan on yhtäältä poistaa markkinoilta vaaralliset tuotteet ja toisaalta taata tasapuolinen kilpailukenttä eri yrityksille. No, Tukesin julkisessa markkinavalvontarekisterissä sitten julkaistaan ensinnäkin tiedot niistä tuotteista, joiden myyntiä Tukes on rajoittanut erilaisilla hallintopäätöksillä. Eli tällaiset tuotteet on sitten osoittautuneet Tukesin suorittamassa valvonnassa niin vaarallisiksi tai muuten merkittävästi niitä koskevien vaatimusten vastaisiksi, että niiden markkinoilla oloa pitää rajoittaa hallintopäätöksellä. Rekisteriin kootaan myös yritysten vapaaehtoisesti tekemät erilaiset toimet, eli yleensä takaisinvedot, markkinoilta poistamiset tai turvallisuustiedotteet. Ja yrityksillähän on velvollisuus tiedottaa Tukesille niistä tuotteista, jotka yritykset toteavat vaaralliseksi, ja tästä tiedottamisvelvollisuudesta sitten tulee myöhemmässä esityksessä enemmän. No, rekisterissä julkaistaan näiden kyseisten
tuotteiden yksityiskohtaiset tunnistetiedot, mahdolliset valokuvat tai muut kuvat ja tuotteessa vastuussa olevien yritysten yhteystiedot. Ja tehtyjen toimenpiteiden syyt sekä yritetään avata hieman niitä puutteita tai vaaroja, joita näihin tuotteisiin liittyy. Sekä erityisesti annetaan toimintaohjeet kuluttajille tai muille loppukäyttäjille, miten noiden vaarallisten tuotteiden kanssa pitää menetellä. No, näiden tuotetietojen säilytysaika täällä julkisessa rekisterissä vaihtelee hieman kunkin tuoteryhmän odotettavissa olevan käyttöiän mukaan. Toki meiltä aina voi kysyä myöhemminkin sitten, jos joku vanha tapaus on jo poistunut täältä julkisesta rekisteristä, mutta Tukesin sisäisestä rekisteristä kyseiset tiedot aina löytyy. No, miten tänne julkiseen markkinavalvontarekisteriin sitten pääsee? Täällä Tukesin kotisivujen keskellä on tällainen listaus viimeisimmistä markkinavalvontatapauksista, eli niistä tuotteista, joista on löytynyt puutteita tai vaaroja. Ja tuolla alla on sitten tämmöinen katso kaikki -linkki, josta sitten pääsee sinne markkinavalvontarekisteriin. Eli sieltä klikkaamalla aukeaa sitten tämä Tukesin julkinen markkinavalvontarekisteri, jossa on listaus kaikista niistä tuotteista, jotka täällä julkisella puolella edelleen on. Eli tänne markkinavalvontarekisteriin pääsee myös tämmöisellä suoralla linkillä marek.tukes.fi, mutta helpointa on tietysti sieltä Tukesin etusivujen kautta. No, täällä julkisessa markkinavalvontarekisterissä on ensinnäkin tällainen hakutoiminto, jolla pystyy sitten hakemaan täältä markkinavalvontarekisterissä esimerkiksi tietyillä hakusanoilla tai brändeillä tai sitten vastuutahoilla erilaisia tuotteita. No, täällä on pyritty lajittelemaan näitä tuotteita Tukesin valvomien tuotepääryhmien mukaisesti, joka auttaisi hieman tätä rekisterin käyttöä. Esimerkiksi täällä, jos on klikkaa tuolta sähkötuotteet, tänne ylälaitaan sitten avautuu tämmöinen tarkempi alakohtainen jaottelu. Esimerkiksi lamput, kotitalouslaitteet tai ATK-toimistolaitteet. Ja tähän keskelle sitten avautuu, jos täältä klikkailee, niin tuotelistaus sitten näistä rekisterissä olevista tuotteista. Jos tämmöistä yhtä tuotetta sitten klikkaa, niin sieltä aukeaa sitten seuraavat tiedot tälle kyseiselle tuotteelle. Eli tässä kyseisessä kalvolla nyt sitten on tämmöinen esimerkki, tämä ei ole oikea tapaus. Eli tässä nyt olisi tämmöinen latauslaite ja siitä annetaan sitten tarkemmat tiedot ja siihen latauslaitteen kuvat. Yleensä ne on kuva, sitten arvokilpi tai muut tunnistetiedot ja sitten tuotteen pakkaus. Sitten annetaan toimintaohjeet kuluttajalle, kuinka tämän kyseisen tuotteen kanssa pitää toimia. Sitten vastuutahon yhteystiedot, jossa saa lisätietoja kyseisestä tuotteesta. Sitten täällä on linkki mahdollisiin ilmoituksiin tai muihin tiedotteisiin, joita tähän kyseiseen tapaukseen liittyy. Esimerkiksi jos kyseessä on palautusmenettely eli takaisinveto, niin yritys on saattanut tehdä takaisinvetoilmoituksen lehtiin ja tästä pääsee sitten siihen kyseiseen ilmoitukseen. Ja sitten täällä annetaan toimenpiteen syy, eli tässä kohtaa yritetään avata hieman sitä merkittävintä tai merkittävimpiä puutteita tai vaaroja, joita tämä kyseinen tuote sitten aiheuttaa. Ja sitten annetaan myös suoraan lainsäädännöllinen selite, eli esimerkiksi tässä kyseisessä tuotteessa, eli se ei täytä sähköturvallisuuslain eikä kyseistä laitetta
koskevan eurooppalaisen harmonisoidun standardin vaatimuksia. Ja sitten täällä vielä kerrotaan sitten tarkemmin, mikä kyseiselle tuotteelle on Tukesin antama tai yrityksen vapaaehtoisesti antama toimenpide tai päätös. No, täältä Tukesin julkisesta markkinavalvontarekisteristä myös pystyy sitten avaamaan tällaisen ilmoituslomakkeen, eli täällä ylälaidassa, kuten myös siellä Tukesin etusivuilla oli tällainen ilmoituslomake aukeaa tästä, eli täällä tällä hetkellä on 4 erilaista ilmoitusta, jonka tällä ilmoituslomakkeella tai erilaisilla ilmoituslomakkeilla pystyy antamaan. Eli tuotteesta ensinnäkin tuotteesta, joka on vaarallinen tai turvallisuudeltaan puutteellinen tai muuten vaatimusten vastainen, tai sitten voi antaa vaarallista kuluttajapalvelusta tai erikseen rakennustuotteesta, koska rakennustuotteille on hieman erilaisia kysymyksiä. Ja sitten täällä on myös tällainen palveluntarjoajan oma-aloitteinen ilmoitus kuluttajapalvelussa, palvelussa tapahtuneesta onnettomuudesta tai vaarallisesta vakavasta läheltä piti tilanteesta. Nämä ilmoitukset Tukesille pystyy antaa myös nimettömänä, eli jos haluaa ilmoittaa jostain markkinoilla olevasta tuotteesta, joka ei todennäköisesti täytä vaatimuksia, niin tätä kautta pystyy meille sitä ilmoittamaan. No sitten lopuksi vielä hieman, että miten tätä julkimarkkia hyödynnetään tai voi hyödyntää. Eli tietysti tärkeimpänä tai yhtenä tärkeimpänä seikkana on se, että tätä kautta kuluttajat ja muut loppukäyttäjät saavat tiedot vaarallisista tuotteista, eli niistä tuotteista, jotka Tukesin päätöksillä tai yritykset vapaaehtoisesti ovat poistaneet markkinoilta. Ja täällä annetaan sitten toimintaohjeet kuluttajille, kuinka näiden tuotteiden kanssa on syytä menetellä. No, tiedotusvälineet seuraa tätä Tukesin julkista markkinavalvontarekisteriä aktiivisesti ja käyttävät sen tietoja hyödykseen tehdessään erilaisia juttuja joko Tukesin markkinavalvonnasta tai muuten vaarallisista tuotteista tai niihin liittyvistä asioista. No, yritykset voivat myös seurata tätä markkinavalvontarekisteriä ja nähdä lainausmerkeissä kyseisten tuotteiden markkinoiden kehitystä, eli onko siellä jotain sellaista trendiä havaittavissa. Ja sitten tietysti yritykset näkevät täältä rekisterissä markkinavalvonnan yhteydessä tuotteista yleisimmin havaittuja puutteita tai vikoja. Eli jos esimerkiksi sisäänostajat tai muut laatuihmiset sitten pystyvät tarkkailemaan täältä just tiettyjen tuoteryhmien yleisimpiä puutteita. Ja sitten vielä lopuksi mainittakoon, että tätä Tukesin julkista markkinavalvontarekisteriä, julkimarkkia, ollaan nyt tässä uudistamassa vastaamaan paremmin nykyajan asettamia vaatimuksia. Erityisesti saavutettavuusdirektiivin ja muiden siihen liittyvien asioiden vuoksi meidän on hieman uudistettava tätä. Ja jos kuulijoilla on jotain ideoita tai ajatuksia, miten tätä pitäisi parantaa, niin otetaan mielellään vastaan ehdotuksia. Kiitos tässä lyhyesti Tukesin julkinen markkinavalvontarekisteri.